Niin, morjesta vaan kaikille. Oikein mukavaa toinen pääsiäispäivää täältä. Täällä on kauheat niin kuin masennukset, eli päivitykset menossa. Tietokoneet sammuilee ja käynnistelee uudelleen, kun täällä on kauheat Windows 10-päivitykset menossa, niin että lähtee täällä näissä läppäreissä. Ja tässä olisi mun testi, tää on mun testiläppäri, tämä. Mun testiläppäri täällä menossa. Tässä näin, ja mä koitan täältä etsiä tähän mun testikoneeseen, tähän vanhaan sotaratsuun, missä on Blu-ray-soitin. Ja tää on ollut tän kokoinen, tää on tää Aspire, tää on tällainen ollut tää kone. Tässä on vielä tarrat ja kaikki. Tää on tällainen ollut tää kone. Tässäkin on päivityksiä, Windows 10-päivityksiä. Mutta mä koitan täällä. Koitan täällä asentaa itselleni Ubuntua tähän koneeseen. Jos mä saisin Ubuntun asennettua tohon koneeseen, niin se olisi kyllä 5/5 testikoneessa. Mä en sitä ihan edittikoneeseen nyt vielä Ubuntua asenna, että ettei se sitten mene kone, jos se kaatuu. Jos Ubuntu ei olekaan, jos mä en saakaan sitä toimimaan niin kuin junan vessa, niin mä sitä asennan vielä edittikoneeseen sen takia, että se ei kaadu, se edittikone ei kaatuisi sen takia. Että minulla on testi, onneksi minulla on testiläppäri, mihin voi Ubuntun asentaa ja katsella, miten se vaikuttaa. Jos se on hyvä, niin sit jossakin vaiheessa sit mä voin asentaa sen kunnon koneisiinkin sitten. Sen sitten ja toinen pääsiäispäivää. Oikein hyvää nimppari sankareille suoraan siitä, niin nimet on siinä ja toinen pääsiäispäivä. Ja ulkona pitäisi varmaan vähän sataa. Siellä pitäisi vähän sataa, jos toi Ubuntu lähtisi päälle, mutta kun mä asensin Ubuntun jo koneelle, mutta kun siellä ei ole sitä install-nappia, mistä se lähtee lataa sen koneelle, se mua ärsyttää, kun se ei vaan lataa sitä sinne koneelle. Siellä ei ole, siellä lukee, että install, mutta kun siellä ei ole kuin joku sakutin kryptattu joku tiedosto, joka on kryptattu, sillä ei voi asentaa, se ei ole asennusnappi, sillä ei ole sitä asennusnappia siinä, se mua vähän ihmetyttää. Näin. Niin ei täällä nyt ainakaan vielä nyt näytä vettä tulevan, mutta ainakin tuulee. Kylmästi tuulee, hittoa. Kyllä kylmästi tuulee. Voin sanoa, että se voi kyllä sen sateen sieltä vielä prösäyttää sen sateen, tai sitten ei saada, kun tänään piti sataa oikein kunnolla, mutta sitten se muuttuu toi, että ei siellä vieläkään kunnolla ala vesi rätkyttämään niin, että lähtee, niin ei se ainakaan vielä lätkytä sitä vettä tulemaan niin, että porko nyt soi ja hippulat vinkuu siellä vielä sitten. Kyllä se täällä ainakin tämän mukaan, että kello 12-18 pitäisi sataa vettä ilmatieteen laitoksen mukaan, mutta kun ei se niin kuin nyt näytä vielä vettä tulevan sitten. En tiedä mikä siinä sitten on, että ei ainakaan vielä tuu vettä. Onko ne ennustanut sitten ihan päin seiniä? Onko ennustukset mennyt ihan mettään? Onko huudettu vain mettään ja vettä vastaan? Se, mitä mettään huudetaan, niin se myös vastaa. Onko nyt mennyt sitten ennustukset ihan harakoille ja mettään ennustukset? Vai mikä on tilanne, kun siellä ei tullut vettä? Kun siellä pitäisi nyt jonkun verran tulla yhdellä pisaralla tulla ja sitten kello 6 illalla pitäisi tulla lunta vaan. Mutta kun ei siellä ainakaan nyt mitään ei sielläkään mitään lunta tai vettä mitään nyt tuu, vaikka pitäisi tulla. Näin. Mutta sellaista. Sellaiset hommat täällä on nyt menossa sitten, että jos tämäkin tästä heräilisi henkiin, nyt se on vaan mustaa tämäkin. Levon.
Ideapad 330 nopealla nettiyhteydellä ja Dolby-äänillä ja mikäs toi sitten on Strykde, en tiedä, ja tämmönen tää on, mutta hidas, sen takia tää on hidas kuin taivas, kun tässä ei ole SSD-levyä, mutta on ainakin 1000 gigaa, ainakin 1000, ainakin 1 teran kiintolevy on ainakin sitten, se on ainakin se mikä on ihan jees, mutta kun ei ole SSD-levy, niin ei ole nopea, on hidas kuin taivas, mutta ei, sille, ei se mitään, se ei olekaan semmosen niin kuin nopeitten ihmisten kone. Se, jolla on aikaa, niin se voi olla tuollaisella hitaalla koneella, jolla on aikaa. Mutta kun tuntuu, että ihmisillä ei ole aikaa ollenkaan, kun on aina kauhea kiire, kauhea stressi päällä jatkuvasti. Ihmisillä tuntuu olevan kauhea kiire, mitä katsoo, kun autolla päästellään menemään 200. No ei nyt ihan niin paljon, mutta kyllä tuntuu, että ihmisillä on kiire, eikä ole sitä aikaa ollenkaan. Mutta ei siitä sen enempää. Täällä koitetaan nämä päivitykset saada kuntoon ja toivottavasti toi Ubuntu nyt lähtisi näppärästi latautuun. Mä täytyy ottaa joku muu sivusto, mistä mä sen saan ladattua sen Ubuntun tuohon testikoneeseen. Mä haluan sen käyttöjärjestelmän nyt katsoa, minkälainen se on pitkästä aikaa. Kun siitä on aikaa, kun mä oon sitä viimeksi käsitellyt. Linuxia mä en käytä. Voin mä sitäkin yrittää, mutta Ubuntun mä ottaisin mieluummin kuin Linuxi. Kyllä mä Ubuntun otan mieluummin kuin Linuxin. Että kyllä se Ubuntu on parempi kuin toi Windows 10. Linuxista mulla ei ole niin kauheita käyttökokemuksia Linuxista, niin siihen mä en ryhdy ollenkaan, mutta kyllä toi Ubuntu on pakko nyt. Kyllä mä sen vielä hankin tähän testikoneeseen, missä on SSD-levy, niin voi tähän testikoneeseen kyllä sen tähän testikoneeseen. Tuohon testikoneeseen voi tämän Akerin testikoneeseen voi kyllä ottaa sen sitten. Tähän sen voi kyllä ottaa sitten sen. Ja yhtään en tiedä tuosta Blu-ray-soittimesta, toimiiko se ollenkaan tässä vehkeessä. En ole yhtään koittanut noita, että miten toi CD-asema tässä koneessa pelittää. Yhtään en osaa sanoa, miten toi CD-asema pelittää, kun en osaa yhtään sanoa, että mikä on peli, mikä on niinku. Avaa. Joo, ei oo install-nappia, ei oo install-nappia. Kyllä. Pitää varmaan jostain muualta sivustolta yrittää käydä etsimässä, mistä löytyy Ubuntu. Free download Ubuntu, mistä sen ilmaisena pystyisi lataamaan. Vai voiko enää mitään käyttistä ladata mistään ilmaitteeksi? Vai pitääkö sitäkin maksaa niin, että lähtee? Mutta minähän en maksa. Näin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Minkä takia tää ei sitten mä en ymmärrä, miksi tää ei lataudu, miksi tää ei lähde latautuu. Mä en vaan tajua sitä, tätä juttua, että. Et mistä sen sitten voisi kunnolla ohjelman.
että mistä minä tämän lataan sitten testikoneeseen. On se kyllä jännä, että mä en nyt saa mistään löydä, mistä mä löytäisin sitten sellaisen, että mä voisin sen niin kuin tyytyväisenä ladata ja lähtee asenteleen sitten ihan normaalisti, niin kuin Windows 10 asennetaan. Kun se löytyy ihan netistä, ihan että saadaan Windows 10, niin millä se... Eli millä se... Eli mistä mä saan sen sitten ladattua sen? Sen sitten ladattua, mistä se lataudutaan. Joo, tämmöistä tällä kertaa mä yritän koittaa, mistä mä Ubuntun nyt raapasen Ubuntun käyttöön. Mulla oli ongelmia ton Windowsin, tän nettiyhteyden, langattoman nettiyhteyden kanssa vähän ongelmia tässä koneessa. Ja tässä koneessa on se tietty puoli tässä varhassa koneessa, että heti kun mä laitan tämän kytken tämän virtoihin, tänne sähkövirtoihin, tänne näin kytken, niin sitten tää heti täältä, se lähtee heti päälle. Se on automaattinen käynnistys, se ei edes kysele yhtään, että painan käynnistysnappia, vaan se heti hyrähtää päälle. Mut joo, tällaiset testit tällä kertaa, että kyllä se Ubuntu vielä sitten tuohon testikoneeseen vielä asennetaan. Ja sellaista. Mut ei tässä nyt ihmeellistä mitään... Semmosta tällä kertaa täällä koitellaan näiden koneiden kanssa vähän pelehtiä ja säätää sitten, että jos se nyt saatais niin kuin hommat pelittää ja sen pääsisi vähän testailemaan, että miten se käyttöjärjestelmä Ubuntu pelittää. Kun ei tarvitsisi tuon saakutin Windowsin kanssa leikkiä. Windows 10 kanssa ei tarvitsisi leikkiä sitten. Niin se olisi paljon parempi, että pääsisi sitä kattoon sitten, että miten se pelittää käyttöjärjestelmällä. Käyttöjärjestelmänä. Se Ubuntu, kun toi Windows 10, niin pääsis vähän paremmin katteleen sitä. Mut joo, päivitykset ja tämmöiset ihmeelliset masennukset jatkuu täällä, että päivitellään, kun käsketään päivittää. Sitten päivitellään niin, että lähtee ja katsotaan, mitä koneelle sen jälkeen tapahtuu, kun on päivitetty. Meneekö se paskaksi vai meneekö se, lähteekö se meneen kuin junan vessa vai mitä täällä tapahtuu. Että sellaista. Mutta näihin Windowsin masennuksiin ja päivityksiin ja tähän päivään niin kuin toisen, niin kuin mikä tämä on, niin kuin toinen pääsiäispäivän tällaisiin niin kuin tallennus, ei kun mikä päivitystunnelmiin. Täällä päivitellään koneita vaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Päivitteletkö sinä koneitas vai mitäs siellä, pelaillaanko siellä CS näihin kuviin ja näihin tunnelmiin? Jos sä näkee.